tosiaan leikkaushaava. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia, ja tässä videossa me aitaan viedä Astra leikkaukseen. Jep, siltä poistetaan siis kohtuja munasarjatikassa sen napatyrä, koska se syntyi sellaisella, joten Astralle tänään on varmaan aika jännittävä päivä. Jep. Joten mennään. Toivottavasti kaikki menee tosi hyvin. Kyllä se menee. Kyllä se menee. Niin Astra on tosiaan tulossa sterilisaatioleikkaukseen ja sitten samalla korjataan toi napatyrä. Ja ennen tota leikkausta niin kuunnellaan sydäntä, että siellä on kaikki kunnossa. Ja sitten käydään muutenkin koiraa tunnustellen läpi. Ja sen jälkeen sitten laitetaan toi rauhoitepistos tuonne taakkekaan. Astran sydän tykkii hyvin. On niin. Katsotaan vaan, että nämä limakalvot on hyvän väristä. Hienoa. Sitten kun on todettu, että Astra on ihan hyvässä kunnossa, niin otetaan nuo rauhoitusaineet. Ei ole syötä. Rapsutellaan, niin siinä sitten sinä huomaat. Hyvä. No. Hieno. Hyvä. Sitten Astra saa rauhoittua, niin oottelet siellä tässä huoneessa vaikka hänen kanssa sitten, niin me tullaan sitten hakemaan tuonika. Eli nyt Astra on rauhoitettuna ja tässä hoitaja alkaa valmistella sitä leikkaukseen. Eli ajetaan leikkausalueelta noin karvat pois ja sen jälkeen puhistetaan se iho, että sinne ei tule bakteereja leikkausalueelle. Ja lisäksi Astra saa tässä vaiheessa kahta eri kipulääkettä ja sitten semmoisen pahoinvointiestolääkkeen, kun joskus nukutusaineista voi tulla paha olo, niin me estetään se sinne. No. Ja sitten kun ollaan saatu valmisteltua, niin me laitetaan tästä huoniyhteyden kautta lisää nukutusainetta. Ja sitten laitetaan se tuollaiseen hengityskoneeseen, missä siis Astra nukkuu leikkauksen aikana. Tosiaan leikkaushaava, niin se tulee tänne. Tänne näin. Ja Astralla on tämmönen pieni napatyrä. Tyrä, eli silloin synnytyksen yhteydessä tässä tulee napanuora, niin Astral se napanuoran aukko onkin jäänyt pikkasen auki ja sieltä tulee rasvaa vatsaontelosta. Niin me tässä samalla korjataan se, eli tosta laitetaan sit ommellaan vähän kiinni, että se aukko menee sieltä umpeen. Itse siinä leikkauksessa niin me poistetaan munasarjat ja sitten kohtu. Ja tällä me estetään tietysti se, että Astra ei voi saada pentuja. Ei tule vahinkopentuja. Ja sitten kanssa semmoiset vakavat kohtutulehdus saadaan estettyä sillä.
Teitä monia varmasti kiinnostaa eläinlääkärin työ ja meitäkin kiinnostaa, joten tässä tulee eläinlääkärin haastattelu. Me haastateltiin se teitä varten. Moi, mä oon Tuulikki. Mä olen eläinlääkärinä pieneläinklinikalla Kouvolasta. Ja mä teen sellaista tavallista eläinlääkärin työtä, että mä hoidan eläimiä, jos ne on sairaita, ja ennaltaehkäisen niiden sairauksia, ettei ne pysyisi mahdollisimman terveinä. Ja tää on nyt oikeesti vaan niinku ihan kyllä pieni osa eläinlääkärin työtä, mutta tää on ihan äärettömän kiinnostavaa. Ja mä teen tätä sen takia, että musta tää oli kaikista kivoin osa tästä meidän koko koulutuksesta ja työstä. Mutta sit jos haluaisi miettiä niinku eläinlääkärin työtä muuten, niin siis eläinlääkäreitähän on paljon niinku elintarvikkeiden kanssa ja sitten virastoissa ja vaikka millaisissa osa tekee vaan hevosia ja osa tekee pieneläimiä, osa pelkästään leikkaa eläimiä ja eläinlääkärin työ on tosi monipuolista. Tietenkin tähän työhön liittyy kaiken näköisiä erilaisia tunteita ja on tosi surullisia hetkiä, jos joudutaan luopumaan eläimistä ja ne on rakkaita ja se voi tulla välillä tosi nopeastikin se tilanne vastaan, niin voidaan kuvitella, että mennään vaan tavalliselle käynnille eläinlääkäriin ja sitten löydetäänkin jotain niin vakavaa, että joutuu heti luopumaan vaikka lemmikistä, niin kyllähän se on ihan tosi surullista. Ja sitten jos on mukana koko perhe ja lapset ja kaikki, niin kyllä se on ihan niin kuin näkee, kuinka se oikeasti sattuu. Että toisaalta se on ihanaa, että niistä eläimistä tykätään niin paljon, että sitten niin kuin ne herättää myös tunteita. Mutta onneksi suurin osa ajasta on sitten hauskaa ja tulee semmoisia onnistumisen tunteita ja yksikään päivä ei ole samanlainen, että vaikka tekisit samoja toimenpiteitä vaikka aamusta iltaan 2 päivää rokottaisit, mutta silti jokainen asiakas ja potilas on erilainen ja niistä näkee erilaisia juttuja ja tulee erilaisia keskusteluja omistajien kanssa. Se on ihan tosi mukava. Ja jos lapsi haluaa eläinlääkäriksi, niin sitten tietysti kaiken tärkein on, että tykkää eläimistä ja haluaa auttaa ja hoitaa niitä. Ja sitten eläinlääkäriksi, että pääsee, niin pitää mennä yliopistolle opiskelemaan. Ja sitä varten pitää tietysti käydä lukio ja kirjoittaa ylioppilaaksi. Ja tässä työssä tarvitaan paljon sellaista biologiaa, kemiaa, fysiikkaa ja sitten jonkun verran tietysti semmoista niinku asiakastaitoja myös. Että semmoinen, jos on vaan reipas ja iloinen ja sitten tykkää noista tuollaisista aineista, mitä äsken tuli sanottua, niin sitten niitä kannattaa opetella oikein kunnolla, niin pärjäilee sitten helpommin. Moi Astra, moikka! Onko te herännyt? Kaikki meni ihan super hyvin. Todellakin. Ja nyt se on vaan vähän rauhallisempi kuin yleensä, kun silloin edelleen ehkä vähän ne sen nukutusaineet päällä tai jotain. Jep, tai ne tikit siinä napaterässä, että sit se paranee. Niin sit nyt se pitää tällaista mikä 2 viikkoa. Ja mikä näyttää vähän niinku semmoselta koiratakilta. Joo, todellakin Astra voi olla nyt swag. Se on tosi tyylikäs lammis. Mutta sen pitää pitää tätä nyt 2 viikkoa, ettei se sitten vahingossakaan niinku raavi tai sitten nuole sitä. Se ei mene pahemmin. Niin se tikkee, että se ei sitten niinku jotain tulehduttaa jotain. Kyllä. Ja sitten on niin sypiä, että pitää aina ottaa pois, kun se haluaa käydä messassa, niin sitten se näyttää tosi niin. Ja Astra on oikeasti niin rauhallinen, se kestää ihan super kauan niin kuin mennä johonkin. Se aina tekee silleen, että se ottaa ehkä yhden askeleen sit istuu. Ja huhhuh, toi oli rakkaan.
Jep, ja se on niin sepeä. Vähän niin kuin kun se on ihan miniskilipentu, niin me ei voida kantaa sitä. Ihana mussukka. Mutta Astral meni tosi hyvin ja se on tosi reipas koira. Mä olen tosi ylpeitä Astralista. Mielään. Kyllä. Ja kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon ja yrittäkää tämän videon stikki sitten. Ja kertokaa meille, onko teille jotain lemmikkejä, jos teilläkin on vaikka koira. Ja seuratkaa meitä Instassa ja myös Elkoa. Jep, ja tilatkaa meidän kanavaa, sitten teille tilannut. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! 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 Sitten!